Mukava tavata sinut, ystävä, näin tämän ohjelman kautta. Jumala haluaa puhua meille, koskettaa meidän sydäntämme. Hän haluaa rohkaista meitä, mutta hän haluaa myöskin pysäyttää meidät. Pysäys ei ole mikään miellyttävä asia, varsinkin jos se tulee 1-2. Me haluaisimme vielä mennä eteenpäin, mutta seinä on vastassa. Mutta Jumalalla on asiaa. Psalmissa 23 sanotaan näin. Daavidin psalmi. Herra on minun paimeneni. Ei minulta mitään puutu. Hän vie minut vihreille niitylle. Hän johtaa minut vetten ääreen. Siellä saan levätä. Kuvitteellapa. Meiltä ei puutu yhtään mitään. Ei edes koettelumuksia ja kärsimyksiä, vastoinkäymisiä, joita me emme tietenkään haluaisi omaan elämään. Kuka sitä haluaa elämään vastoinkäymisiä? Ei se tunnu hyvältä. Mutta Jumalalla on suunnitelma. Hän haluaa, että meiltä ei puutu mitään, ei edes vastoinkäymiset. Koska hän haluaa niissä osoittaa tahtonsa ja voimansa. Ensimmäinen asia, mitä hän haluaa meille tehdä, hän haluaa tulla meidän sydämemme ja ottaa sieltä valtaistuun paikan itsellensä. Jeesus haluaa olla meidän elämämme Herra ja kuningasten kuningas. Avaamme vain sydämemme Jeesukselle ja hän ottaa sieltä oman paikkansa, joka kuuluu hänelle. Hän haluaa hallita meidän elämäämme. Tämä raamatukohta siis kertoi siitä, että meiltä ei puutu yhtään mitään, kun hän, Jeesus, on meidän paimenemme. Hän ottaa meitä kädestä kiinni ja vie vihreille niityille lepäämään silloin, kun me lepoa tarvitsemme ja meitä ottaa koppaan. Niin? Siis meitä ottaa koppaan. Asiat ei mene niin kuin pitäisi. Me tarvitsemme silloin lepoa ja rauhaa keskittyä kuuntelemaan Jumalan ääntä. Mutta kun meillä on meno päällä, meidän täytyisi tehdä sitä ja tätä ja tuota, niin Jumala pysäyttää meidät nimenomaan vastoinkäymisten kautta, jotta me kuulisimme ja kuuntelisimme, mitä Jumala haluaa meille puhua. Kesäkuussa istuin lääkäriä vastapäätä, joka katsoi minun verikokeitani ja luuydin koetta ja ilmoitti, että minulla on luuydin syöpä. Tiesin etukäteen suhtautua tähän asiaan, mutta silti vaivuin monttuun ja jäin tuskani kanssa yksikseni. Mutta Jumalalla oli minulle asiaa. Minä haluan pitää sinusta huolta. Niin, mutta kun tämä ongelma on minulla ja tajuksi Jumala, että mä oon sairastunut tämmöiseen sairauteen ja tiedän mitä mun kanssa käy. Juuri silloin Jumala tarttui elämääni. Juuri silloin Jumala halusi puhua minulle ja haluaa puhua sinullekin. Tänä päivänä katson itseäni ja ihmettelen, olen hyvässä kunnossa, pystyn kulkemaan päivittäin niillä asioilla, mitkä ovat tarpeellisia ja auttamaan jopa muita. Miten se on mahdollista? Juuri silloin, kun minä tarvitsin apua hädässäni, Jumala johdatti minut kokemaan hänen apuansa. Apua silläkin tavalla, että monet rukoilivat. Jos Jumala hälyttää sinut rukoilemaan jonkun puolesta, tee se, vaikka keskellä yötä. Ei ole helppoa unenpöppörössä, kun tekisi mieli nukkua, alkaa jonkun puolesta rukoilemaan. Eräänä päivänä perheeni oli matkalla Etelä-Amerikassa, kun pyssyn piippu laitettiin kesken matkaa minun takaraivooni tarkoituksena ampua.
ja sen jälkeen telottaa myöskin koko perhe, joka oli matkassa mukana. Eräs ystävä herätettiin Suomessa. Niin, herätettiin unesta. Rukoilemaan meidän puolestamme. Ja sitten sain uutisia eri puolilta maailmaa, kuinka monet ihmiset olivat rukoilleet meidän puolestamme. Ja tuo ase, joka oli tuon telottain kädessä, ei lauennut. Ja me pääsimme pakoon. Ystävä rakas, Jumala ei koskaan myöhästy. Hän ei ole koskaan liian myöhässä meidän kohdallamme, vaan hän nimenomaan pitää meistä huolta. Silloin kun on hätä suurin, silloin on apu lähellä. Silloin kun on hätä vähäisempi, silloinkin hän on lähellä. Hän asuu meidän sydämessämme, kun me sydämemme olemme hänelle avanneet ja hän on ottanut valtaistuimen paikan meidän elämässämme. Hän virvoittaa minun sieluni, hän ohjaa minua oikeaa tietä nimensä kunnian tähden. Oletko joskus eksynyt elämässäsi? Niin, tarkoitan ihan sellaista luonnollista eksymistä, vaikka autolla ajaessa. Ja sitten sinun on täytynyt etsiä, missä sinä olet, miten sinä pääsit menemään oikeaa tietä, olet ajanut väärää tietä. Elämässä monissa asioissa me voimme eksyä. Ja sitten me joudumme hankaluuksiin. Jeesus, ottaessaan paikan johtajana meidän elämässämme, haluaa johdattaa meitä hänen oikeaa tietänsä pitkin. Me voimme löytää Jumalan suunnitelman omaan elämäämme. Olenkin usein sanonut, että kannatte lähteä seuraamaan Jeesusta, koska tämä on ollut niin valtavan hieno löytöretki, ettei moista millään muulla konstilla voi löytää, mutta kuin Jeesusta seuraamalla. Saamme kokea jatkuvaa huolenpitoa. Jeesus johdattaa meitä ihmeellisiä teitä ja ihmeellisiä suunnitelmia pitkin. Ja tämä on valtavan mielenkiintoista, ei yksitoikkoista. Jotkut ajattelevat, että uskovan elämä on yksitoikkoista, totista, harmaata, surkeaa. Ei! Tämä on mielenkiintoista, vauhdikasta, upeaa. Jumala puhuu meille käytännössä eri tapahtumien kautta, hänen sanansa kautta ja hän puhuu meidän sydämillemme. Hän johdattaa meitä. Joskus tulee suuri vastoinkäyminen, mutta se ylitetään Jeesuksen avulla. Toisen kerran tulee valtava ilo, kun me näemme, miten ihmeellisiä asioita Jumalan seurassa tapahtuu. Jos haluat mielenkiintoisen elämän, seuraa Jeesusta. Suosittelen tätä kaikille ja olen iloinen siitä, että itse olen saanut tämän ratkaisun elämässäni tehdä. Tee sinäkin ratkaisu. Jeesuksen seurassa koet elämäsi mielenkiintoisimmat hetket. Jumala siunatkoon sinua.